meidät laitettiin täällä kohdakkain, niin kuin palat puiseen palapeliin. Kovin vaikeaa vielä hahmottaa, millaiseksi kuva muodostuu. Mitä meistä tulee, kylmiä taivaan kappaleita vai ohuita unia ilman kunnon loppua? Mitä meistä tulee, lyhyitä nauruja, kirkas puro vai palanutta paperia? Yksi reuna on meillä yhteinen, ympärillä maailma on avoin. Sormet lomittain käydään etsimään taivaspalat tähän elämään. Mitä meistä tulee, kylmiä taivaan kappaleita vai ohuita unia ilman kunnon loppua? Mitä meistä tulee, lyhyitä nauruja, kirkas puro vai palanutta paperia? Mitä meistä tulee, kylmiä taivaan kappaleita vai ohuita unia ilman kunnon loppua? Mitä meistä tulee, lyhyitä nauruja, kirkas puro vai palanutta paperia?